No niin, Marita Taavitsainen ja Gran Canaria. Mikä on Marita Taavitsaisen Gran Canaria? Aurinko, ranta. No tänään oli tietenkin, tai ei tietenkään vaan nyt kun mulla on aina lapset täällä mukana, niin Angry Birds-puisto. Se on kyllä aika oleellinen osa. Nytkin täällä reissulla jo 2 kertaa ollaan käyty. Onkohan vielä leimat jäljellä. Et se on kyllä tosi hieno, siisti, ihana vilpoisa myös aikuisille ja hyvät smoothiet. Ja siellä on jotenkin kaikki kohdalla ja lapset kyllä tykkää hirveästi käydä. Sitten vaan ulkoilu 24/7, täällä ollaan pihalla. Et tietenkin sit, kun pimeä tulee, niin lapset haluaa sisälle, mutta sitten vaan aikuiset lähtee ulkoilemaan, kun lapsenhoito järjestetty. Mm. Että kyllä täällä pihalla ollaan, täysin pihalla. Nyt ollaan Gran Canarialla. Onko se käynyt muilla saarilla ja vai täällä? Onko sulla joku suosikki näistä saarista? No, olen käynyt oikeastaan kaikille saarilla, mitä täällä on, mutta jos nyt ihan, siis täällähän me aina on täällä Gran Canarialla ja Las Palmas on mun mielestä ihana paikka niin kuin kaupunkina. Sitten jos ihan saarisaarena, niin La Palma on kyllä tosi, tosi eksoottinen ja ainakin silloin kun me nyt olin siinä, siitäkin on varmaan jo 8 vuotta aikaa, et en tiedä onko se kuin kaupallistunut, mutta silloin oli vaan ihanaa mukulakivikatua ja lainapolkupyörät ja kaikki oli superhalpaa, vielä halvempaa kuin täällä. Mutta se oli semmoinen yksi retki, pari päivää. Onko sä mainitsit tuon Angry Birds-puiston, niin onko jotain muita tämmöisiä vastaavia paikkoja? No sitten on tietenkin se eläinpuisto. Palmitus Park, no. Sehän on tosi hieno. Se on ehkä vähän semmoinen kuntoa vaativa, että mullakin kun 2 lasta ja sitten kun niiden kanssa pienempänä etenkin, niin rattaiden kanssa oli pikkusen silleen, että kuka työntää sinne ylimmälle huipulle. Mutta onhan ne isät tehty sitä varten ja papat. Joo, se on kyllä tosi hieno, ihanan vihreä ja semmoinen viidakkomainen. Ja tietysti ne delfiinit on siellä se huippukohta, jos ei ole niin eläinsuojeluihmisiä. Olemme kyllä eläinsuojelu, mutta silti se oli kiva. Kun täällä on jotenkin niin, se 1-2 viikkoa, niin se on niin lyhyt aika, että melkein se yksi kohde, niin kuin nyt meillä on ollut tuo Angry Birds juttu, että 2 kertaa käyty siellä, niin sitten se on mennyt siihen tämä meidän päivät. Mutta koska tuo merenranta ja ne hiekkakakkuleikit, niin nekin on niin uutta ja eksoottista niin kuin Suomi lapsille, että harvoin niitäkin pääsee ainakaan liikaa tekemään kotimaassa, niin yritetään harrastaa se siihen luomuleikkejä mahdollisimman paljon. Tiedätkö mitä? No, keikka alkaa. Pitää varmaan päästä sut laulamaan. Lähdetään laulamaan! No niin. Jee! Hyvä. Arvoisa yleisö, iskelevä baari Gran Canariana ylpeänä esittää Marita Taavitsainen! Sen pyyhki tuulee, sä vielä musta kuulee. Aurinko suunnili meitä, Andre, kun kuljettiin hiekkateitä. Andre, sun nimes kirjoitin sanka. Andre, sen pyyhki tuulee, vielä musta kuulee.